se olisi mun mielestä se taas termi. Olisi taas kamera juttu päivitystä. Miten tällainen kamera nörtti, jos näin voi sanoa. Ja esitelläänpä teille ensiksi, no mä en tiedä kuinka te luultavasti jo tiedätte pikkukuvasta tai videon nimestä, mikä kamera nyt on tulossa, en tiedä yhtään kuinka homman teen. Otetaan täältä kamerat, joille se, mihinkä se korvaaja tulee. Ja tässähän nämä löytyy. Näille kahdelle mulle tulee siis korvaaja. Eli GoPro Hero 3 Silver ja GoPro Hero 4 Silver. Kolmosen mä luultavasti myyn Veetille. Ja nelonen mulle jää sitten niin kuin ns. Vara GoProksi, niin kuin, että jos pitää vaikka eteen ja taakse maatalousvideolla, niin saa sitten sitä sitten niin kuin vaihdella. Eli näitten tilalle tavallansa sitten tulee tosiaan tämä tämmönen Sonyn FDR-X3000R. Eli tässä on sitten tuo live remote, eli onko se niinku wifillä vai bluetoothilla, en tiedä kummalla yhteydessä, mutta näytetään tämä tästä teille vaikka hienosti, niin en tiedä onko tuo sitten tuossa wifillä yhteydessä vai millä, mutta siitä näkee niinku se laitetaan vähän niinku rannekelloon, mä näen tavallaan siitä tosi hyvin sitten, että mitä teille näkyy, että niin pitäisi olla sitten niinku maatalousvideossakin sitä ongelmaa, että kun ei näy. Ja sitten kaupan päälle tuli finger grip, eli no, en nyt tullut tuosta käyttämään, mutta voi käyttää tuolla tavalla kuin tuossa kuvassa on. Eli saa niinku näin kuvattua vähän niinku pistoolimaisesti, jos niin voi sanoa. Mutta aukastaanpas tätä laatikkoa nyt näin vaikka ensi alkuun. Kuinka päin? Näin päin. Täällä on Sonyn oma Ja siis parempaahan tässä kamerassa ehdottomasti, mikä itselle kaikista tärkeintä, kun vertaa nyt GoProhon, niin on toi optinen kuvan vakaaja. Eli tässä on Zeissin linssi, ja siinä on sellainen juttu kuin BOS, eli Balanced Optical Stabilization System, tai joku jostain tollaista sanoista se tulee. Ja se tarkoittaa siis sitä, että se on siinä on optinen vakain. Ja sillä taas tarkoitetaan, minkä tämän saisi tulemaan täältä. Mä yritän tätä tässä hahmotella samalla. Pitääkö tämä vetää koko systeemi auki? Eikö tosta sai tolleen? Joo. Ja nyt se vaan luistaa sieltä. Kappas keppänä. Miten katsoa, onko... No siinähän on ohjeekin tuossa näköjään. Kuinka tuo... No ei tää ei näy varmaan, mutta siinä oli ohjeet tuossa päällä. Ja nyt täällä näkyy aina vaan paremmin. Sitten kamera ja live remote. Ja nehän voisi sieltä ottaa pois, se on jotenkin. Ja tässä on jo valmiiksi tää yksi tämmönen kotelo. Nuo ihme nyppylät on tuossa vähän tiellä. Tämä on, muistaakseni tämä oli jo itsessäänkin vedenkestävä, mutta tässä on nyt sitten suojakotelokin. Näin. En tiedä, voi olla, että laitan tähän päälle jotain, miltä tämä näyttää, niin jos saa parempaa shottia tästä sitten vähän päältä ja alta. Ja tämän saa sitten auki. Täällä on tällainen, tullaanpas tähän lähemmäs näyttämään teille. Odotetaan se tarkentaa. Näin. Niin mä en tiedä yhtä, pitääkö se painaa alhaan vai? Joo. Aha, okei. Okay. Sitten täältä aukeaa. Joo. Sitten täältä tulee tämä itse kamera. Näin. No ei varmaan näkynyt, en tiedä mitä teille näkyy. Mutta tossapa toi lukee. Näin. Balanced Optical Steady Shot itse asiassa. Ja tuossa on sitten... Tiedä, meneekö tää niinku tosta päällekin ja tuossa varmaan vilkkuu valo. Täällä on stereomikrofonia ja näyttöä ja ylös- ja alasnappia ja tripodi kierre, mikä on hyvä. Tripodeihin ja monopodeihin ja näihin. Ja täältä saa sitten, tuosta saa vissiin tämän luukun jotenkin auki. Pitääkö se olla alhaalla? Joo. Joo, akku.
Akkua näköjään siellä ei ole, anteeksi, ei näkynyt. Mutta tota. Mitenköhän tänne saa kiinni sitten? Painetaanko se vaan? Näköjään se vaan. Painetaan. Ja tota. Ei tää nyt sikäli silleen mitään ihmeellistä. Ja taas, mikä tärkeä juttu. Mä en tiedä miksei GoProssa oo. Tarkenna, joko. Eli, täällä näin. Tuossa. Mikrofoniportti. Ihan normaali mikrofoniportti. Sitten siinä on mini HDMI ja vai mikro ja joku mikro USB-mikeli. Mutta muistikortista mä kuitenkin luen, että mä millään USB:llä se on hitaampaa, mutta semmonen. Siinä itse kamera. Ja tota, täällähän saa 4K-videolaatua hyvällä bittitaajuudella, että saa. Se on virallisesti pelkkä 4K, pelkkään niinku resoluutio ei tarkoita, että se on niinku hyvää laatua. Vaan siinä pitää olla myöskin, niinku, mitenköhän tuolta nyt selittäisi. Mitä suurempi, enemmän pitää, sitä laadukkaampaa. Periaatteessa vaikuttaa toki myös moni muukin asia, linssi ja näin. Tässä on nyt tämä itse kotelo. Pelkkä kotelo. Itse asiassa eihän tämä nyt ole tarkentanut taas yhtään sen. Se aina kun menee pois ennäs tuosta näkyviltä, niin nämä Canonin, tämä tarkentaa niin kuin näette, niin tämä Canonilla huippu tämä automaattitarkennus. Niin kuin näette, kuinka nopeaa se tarkentaa tässä näiden välillä. Siitä, sikäli pisteen, mutta vähän niin kuin liiankin nopea. Että. Sitten mä otan täältä kotelosta tämän, mistä näkee tämän näytön. Ja sitten täällä on joku kontaktit näköjään, en edes tiennyt. Sen saa sitten varmaan siihen sormikahvaan, niin sitten se ei niin kuin ole langattomasti, että ei vaati sitä langatonta yhteyttä niin sanotusti. Sittenkin saa laitettua näköjään kuvaamahan. Sillä saa peilattuakin tällä kivasti. Sain niin kuin peilattua teille sitä kameraa. No en saa. Aika hauska. Aika hauska. Mutta tota, tämän sorminkahvan mä en tiedä yhtään, mitä mä tällä teen. En laitanko. No, tätä on turha kivää vai jää, kun ei harvalla teistu tätä kameraakaan. Niin en tiedä, laitanko mä jopa myyntiin. Tää kattoo. Mä en varmaan edes avaa koko tätä sikäli nyt, kun mä en sitä tarvi. Niin mukavampi aina myydä, kun ei ole edes avattu. Niin se menee näin. Mutta laitetaan tähän videon loppuun sitten näistä vaikka vielä tota. Laitetaan näistä sitten jonkinnäköistä käyttökokemusta sitten, tai niin kuin, että mä oon päässyt kuvaamaan. Tai sieltä laittaa asetukset ja kaikki kuntoa pitää ladata ja näin, että en tiedä, pääsen kuvaamaan näin nyt samana päivänä, kun nyt tämän sain. Nyt on maanantai 16. päivä, nyt on niin kuin tuo mun. Täällä se löytyy sitten jotain. Tässä on tällainen ihme tripodijalka. Täytyy tulla vähän nyt tuolin kanssa kuitenkin lähemmäs. Tarkenna. Joku tämmönen tohon saa sen, eli tripodi, se menee, ruuvetaan tuohon pohjaan ja mä en tiedä mikä juttu tämä niinku on. Se on niinku GoPro-mountti. Se on muuten vähän niinku GoPro-mountti. Toi on aika hyvä. GoProta löytyy tohon. Tässä on se ihme kellusysteemi tai se. Tuolla on niinku kontaktia. Niin tää on jotenkin siihen liittyvä akku. Tosi pieni. Mullahan ei ole nyt vara-akkuja, että se luultavasti ihan hyvä olisi hommata, mutta moni sanoo, että kestää ihmeenkin pitkään tää akku. Mikä on mielettömän hyvä juttu. Etenkin kun on noin pieni. Mikäs täällä muuten löytyy? Aha! Tää on se itse kello. Itse kello niinku. Elikkä tähän tulee se live remote. Mä voin yrittää sitten, kun mä tuolla kuvaan tällä GoProlla, eli tällä Sonylla nyt sitten, niin action-kameralla, niin mä voin yrittää tällä sitten näyttää sitten vähän näitä vehkeitä vähän niin kuin silläkin, sikäli itseänsä sillä nyt ei varsinaisesti oikein hyvin saa. Täällä on joku USB-kaapeli, mutta itse asiassa kyllä tätä tarvii luultavasti johonkin, jos jotain tätä. Kannattaa aina päivittää näitä uusia kamerajuttuja, kun on, niin päivittää ne ohjelmat, mitä siellä kameran sisällä. Sitten täällä löytyy tietysti kaikki ohjeet, mitkä on hyvä aina siis lukea. Ehdottomasti hyvä aina lukea.
Mutta mä nyt tiedän aika lailla tasan tarkkaan, mitä siellä tulee lukemaan. Muun muassa tuosta optisesta kuvanvakaajasta, sitä ei kannata aina pitää päällä. Joku luulee ja sanoo, että sitä kannattaa aina pitää päällä, mutta ei se ainakaan kameroissakaan sillä lailla päde. Etenkin, no, videon kuvauksessa mä en ikään näe siitä huonoa. Mutta jos on jo jalustalla, mä saan valoa vähän osoittamaan tähän paremmin. Jos on jalustalla kamera, niin sitä ei kannata pitää päällä, koska se on jo vakautettu. Sikäli. Sikäli. Nyt ainakin niin kuin kuvihin, koska se optinen, se tarkoittaa, että se etsii sieltä niin kuin tavallaansa liikettä, vaikka ei liikettä olisi, vaikka se olisi aivan paikallaan, niin kuin mulla on siinä. Niin vakaaja ei kannata pitää paikallaan päällä, koska se tekee itse sitä liikettä tavallaan, kun se hakee sitä, että liikkuu, kun sitten niin kuin, sitä ei kannata turhaa, se vie myös enemmän akkua. Mutta mulla se tulee hyvään käyttöön, se vakaaja, että mä en tuu sitä, mulla on siihen käyttöön kunnon kamerat. Että siis en väitä, että tämä varmastikaan mikään huono on. En tosiaankaan, että vaikka niin kuin itse videonlaatu sikäli parempi kuin siinäkin, no joo. Vaikka se on full HD, ja ei pakosti edes pitää niin paljon, niin se on silti, kun siinä on kunnon linssi, siinä on isompi kenno ja siinä on isompi dynamic range, eli isompi, parempi dynamiikka. Niin se on vaan silleen silti parempi toi kanoni. Ja sillä kanonilla saa tota syvä terävyyttä. Mikä täältä löytyy? Onko täällä joku Sonnin tarra? Tää on muuten aika hyvä. Sieltä löytyy tämmönen Sonnin tarra. Jos ostatte, niin tää on kiva laittaa johonkin vähän niinku näytille. Se tulee mulle johonkin luultavasti näytille sitten. Niin sanotusti, mutta mä rupian näitten kanssa nyt vähän niin sanotusti pelleilemään. Hetkonen, se muuten ladataan, nyt ei tullut mitään laturia joukoon, niin tämä luultavasti ladataan tämä akku sitten vaan. No samalla lailla mä oon GoProssakin ladannut, että ei muuta kuin akku sisälle ja ne on yleensä, lähetetään näin, että akku ei ole sisällä. Niin sinne laitetaan akku ja sitten jotenkin tämä kiinni joo ja kiinni ja lukkoon ja lataukseen tosiaan sillä lailla, että ei muuta kuin johtoa niin sanotusti sinne itseensä. Sanonko nuo paikat muuten väärin? Joo, mä sanon HDMI:ksi tuota keskellä olevaa, mutta se oli tää USB. HDMI outti oli toi ylempi, kyllä. Mutta niin se vaan nyt jonkun laturin niin sanotusti menee persiiseen. Voisin itse asiassa, mulla on tällainen uudempi laturi, mihin on kaksi, tää on niinku kahdella oleva pikalaturi. Niin mä voisin tällä laittaa itse asiassa kännykän tässä samalla latinkin, koska tänne saa kaksi. Tää on se ja mihin mulla oli, tuossa oli muun muassa yksi tommonen USB-johto. Ja kun tähän saa toisenkin. Elikkä sitten se menee sitten sinne niin kuin näin. Ja sitten mulla on kärnykkä tuolla. Mutta hei, mennään nyt tässä seuraavassa klipissä testaamaan tätä. Siis ihan video-ominaisuuksilta, koska mä tuun käyttämään tätä vain videolle. Niin mä jonkin verran testaan vähän siinä käytössä, minkä tää itelle mulla tulee. Eli pääasiassa päähän. Elikkä head mountilla. Ja tämähän ei mene täysin suoraan niin kuin samoihin mountteihin niin kuin GoPro. Koska tuossa on toi tripodin mountti. Mä voisin siitä muuten vielä vähän näyttää teille. Mulla on siihenkin, mihinhän se nyt muuten sitten on. Voi vitsi, mihinkään mä sen laittanut. Koska mulla on sillekin headstrappi. Mutta mä en muista sitten niin kuin yhtään, mihin mä oon sen laittanut. Tää ei nyt ollut kiva juttu, kuulkaas. Se on mulla täällä jossain. No, anyways. Mutta se ei tuu niin kuin mä sanon tähän samaan. Se ei tuu ainakaan suoraan tähän samaan. Oliko mulla tässä oli tää joku GoPro, mutta kun sitä ei saa tälläkään. Ei tääkään varsinkin GoPro ole.
Tämä on tämä, onko tämä johonkin Sonyn omaa monttimenetelmää itse asiassa. Mutta se, siitä saa semmoista. Mulla on tässä myös joku semmoinen näytille varmaankin ehkä, mitä mä vähän niin kuin yritän tässä hakea. Voi, pitääköhän mun skipata tää kohta nytten, kuulkaas. Mä skippaan tässä kohtaa varmaankin nytten. No. Elikkä sitä on tällaisia niin kuin adaptereita. Ja tällähän saa niin kuin GoPro-mountista tribody-mountti. Mä en muista yhtään mikä tämän nimi on, mutta vähän niin kuin sillä menetelmällä voi hakea. Tuohon sitten ruuataan se itse kamera. Tämä on niin kuin tämä chest-mounttinen. Tämä mulla on jo ollut niin kuin, tällä mä oon käyttänyt Olympus-kameraa muun muassa siinä viimeisimmässä kalastusvideossa oli mulla tällä menetelmällä kiinni. Ei viimeisimmässä, kun sitä edellisessä, siinä mihin mä oikein puhuinkin siellä videolla niin sanotusti, niin siinä mulla oli käytössä tällä menetelmällä toi. Elikkä tää tulee sitten samalla lailla, että tää niinku ruuvataan tähän ja tällä mä saan perus headmounttiinkin tämän kyllä kiinni. Mulla on sille joku oma headmounttikin jossain, mutta mä en muista mihin mä osin laittaa. Oh. Mutta mennään nyt sinne testaamaan tätä vehjestä. Noniin, koitetaas. Elikkä nyt, mitä te näette, tää on kuvattu tällä Sonyn kameralla juuri unboxaamalla. Ja tässä on kamera nyt vaan mulla kädessä ja Sonyn mikrofoni. Ja mä tuun laittamaan tämän vielä päähän, mutta koitetaan tämä sama setti nyt GoProlla. Ja nyt tosiaan GoProlla sama setti. Tällä saa flättiä, eli tällä nyt on flätti tämä, että värit ei näytä niin hyvältä. Mä koitan tehdä niin, että mä en tee näille värille niinku yhtään mitään. Älkää ottako niin noihin väreihin, mutta niinku tämä äänenlaatu. Ja mulla on tää kädessä nyt, niin tää luultavasti täristää jonkin verran tällä GoProlla. Vertaan mitä se täristi tuolla toisella. Ja fasaani lähti. Mutta nyt sitten mennään Sony laittamaan päähän. Ja nyt mulla on tämä Sonyn kamera päässä. Mä puhutaan sitä vähän niin kuin jopa liian alha, eikö ylhä. Ja mä saan värit tällaiselle värijutulla. Tässä on nyt värit siis laitettu kuntoon. Värit on nyt niin kuin ne, semmoset kuin ne mun tyylillä mä ne laitan. Ja mä näen tähän nyt vähän kävelle ja sitten tehdään tuolla GoProlla sama juttu ja nyt ääni on muuten varmaan tosi huono, koska tämä on tämmöisessä vastaavassa kotelossa kuin tää GoPro. Mä en tiedä minkälainen se ääni on, mutta mä veikkaan, että se on vähän huono. GoPro-kotelossahan tähän mä oon vähän porannut reikää, että se ääni olisi parempi. Mutta ääni ei luultavasti ole nyt mikään paras, kun vielä tuuleekin. Mutta tää nyt menee testi mielessä. Vaihdetaanpas GoPro. Ja verratkaa tosiaan tätä, kun kävelee, niin tätä tärinää lähinnä. Ja no, sitten jonkin verran kuvanlaatuakin nyt, kun mä näen värit korjaan kuitenkin. Noi, ja nyt olis GoProlla sama homma. Otin tuosta värit, korjasin. Varjosin neutralisoin, eli auringossa sama homma oli tuolla Sonylla, niin varjossa ne värit oli vähän eri. Ja taas on GoPro-mikrofoni. Ja tuolla on se Sony, mihin kanssa me sen kanssa päästiin. Tätä tärinää voi verrata, kuinka tasasta tää on. Ja kuvan laatua ja mikrofoni. Että tässä GoPron kotelossa on reikää ja tässä Sonyn kotelossa taas en sitten. Mä en tiedä, mun mielestä tässä ei oo mitään reikää. Tätähän voi käyttää myös ilman tätä koteloa, tätä Sonyakin, mutta mä haluan käyttää silloin kun se on kerran, niin miksei käytä. En mä näe täällä mistä se ääni edes kulkisi tuonne, mutta joo. Ei kai, mä voin lopetella tämän videon vaikka tällä ennäs paskalla mikrofonilla, kun tuossa Sonyssa se on tuossa edessä. Se
mikrofoni, mutta luultavasti se ei ole kovin hyvä, kun se on tossa kotelos, se mikrofoni. Mä en kuitenkaan sitä käytä, mutta näin vaan teille tiedoksi, jos haluatte hommata tämän saman. Eli Sony FDR X3000R. Tai vaan Sony X3000R, niin löytyy vallan mainiosti. Ja se tulee mulle niinku tämän GoPron korvaajaksi. Että näin. Siinä on ihan ok mikrofoni. Ei nyt toki mikään paras, mutta paljon parempi kuin uudessakaan GoProssa. Tai nyt ei sikäli ole reilu vertailu, kun ei ole uutta GoProta mihinkä tätä verrata. Kuudes GoPros on sen tää elektroninen kuvanvaka ja tässä on optinen. Optinen on kuitenkin paljon parempi. Mutta nyt, hei meitsi kiittää kuittaa. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Me nähdään ensi videossa. Se olisi moikka, moi, moi, moi. Morjes. Piuu, sinne lensi Sony.